Tuolta Etelä-Euroopasta on löydetty yli 30 000 vuotta vanhoja muinaisjäännöksiä, jotka on tulkittu koruiksi, joita ihmiset on käyttäneet ihan vaan huvin vuoksi kaunistautuessaan. Joo. Sen takia mun mielestä tämä koko korutaide ja kultaseppän taide, niin se on mun mielestä taideteollisuuden hienoimpia lajeja. Mä halusin, että sä tutustut kultaseppä Laura Nissiin. Joo. Hän kyllä kutsuu itseään sepättäreksi. Okei. Okay. Tässä on tää paikka näin. Tervetuloa. No niin, Pinja, minkälaista korua sä oot ajatellut? Mä ajattelin aika paljon tästä hentoa ja yksinkertaista korua. Joo, eli sormus selvästi haaveissa. Me voitais lähteä suunnittelemaan sulle tällaista vähän epäsymmetristä sormusta, jossa pieni yksinkertainen lehtiaihe. Laura, sun suvussa on semmoista perinteistä pohjalaista kellon rakentamistaitoa, joka vaatii mieletöntä käsityöä, taituruutta, mutta susta tuli kultaseppä. Mitäs näin kävi? Joo, mä tosiaan tunnen tosi vahvaa ammatti-identiteettiä sinne mun historiaan, esi-isiin, kellon rakentajiin ja kaikkiin muihin sukulaisiin, jotka on ollut tosi taitavia käsityön tekijöitä. Okei, kiva. Missä sä opiskelit? Mä opiskelin Sastamalassa Tyrvään käsi- ja taideteollisuusoppilaitoksessa. Mitä te teitte siellä päivittäin? No, opiskelu, se oli tosi, tosi käytännönläheistä. Eli heti ensimmäisestä päivästä lähtien me ryhdyttiin tekemään koruja. Joo. Otettiin vasarat käteen. Oliko se helppoa? No, mikään asia ei ole helppo, kun sitä ensimmäistä kertaa lähtee tekemään. Mutta se opetus oli tosi monipuolista, mukavaa, inspiroivaa, niin se kyllä vei tosi, tosi äkkiä mukaansa. Joo. Mitä sä voisit sanoa sellaiselle nuorelle, joka haluaisi kultaseppäksi? Mä sanoisin, että rohkeasti kokeilemaan. Mäkin innostuin tästä alasta ehkä vasta sitten, kun pääsin sinne kouluun, koska ei mullakaan ollut mitään tosi tarkkaa käsitystä, että no minkälaista tää työ tai opiskelu tälle alalle oikeasti olisi. Joo. Täällä on aika paljon näitä isoja työkaluja. Mihin näitä käytetään? Joo. Suurin osa mun työkaluista on aika suuria siihen nähden, miten pieniä ja pikkutarkkoja esineitä ja osia mä niillä teen. Esimerkiksi tuo 80-kiloinen valssi, joka onkin mun tärkeimpiä työkaluja. Valssi on laite, jolla muokkaan ja ohennan materiaalia kuhunkin koruun. Semmoista levyä tai lankaa tai tankoa, jota tarvitsee kuhunkin työhön. Onko toi sellainen kone, missä siitä paksumasta langasta tehdään aina vaan ohuempaa ja ohuempaa ja ohuempaa? Kyllä. Ja sit siitä syntyy ketju? Esimerkiksi. Tai sormus? Kyllä. Se on todella mielenkiintoista. Mm. Niinpä. Mitä noita olisit pussit tuolla? Kun on kyse kulta- ja muista jalometallikoruista, niin mehän ei haluta, että se kaikki pieni kulta, pöly ja muru menee hukkaan. Sehän on etenkin tänä päivänä suunnattoman arvokasta. Joten mä otan talteen kaiken, minkä hion ja viilaan ja poraan ja jyrsin. Ja sitten loppuillasta sä tyhjennät sen pussin ja sä laitat kassakaappiin. Kyllä, laitan jemmaan. Käytätkö sä niitä uudestaan sen jälkeen? Joo, totta kai. Ja suurin osa, sanotaan noin 90%, erityisesti kultamateriaaleista, joita käytän, niin on kierrätysmateriaalia. Eli ne on vanhoista koruista, mitä ihmiset on käyttäneet joo, jo aikaisemmin. Mutta se on mielenkiintoista, nehän voi olla siis vaikka satoja vuosia takaa. Niinpä. Kyllä, joo. Eli asiakas saattaa tuoda mulle niin sanottua kultaromua, jonka minä ostan ja sitten puhdistan, sulatan huolellisen ja muokkaan uusiksi koruiksi. Jos vaikka asiakas haluaa teettää vihkisormuksen, esimerkiksi ison mummonsa, rakkaan ison mummonsa sormuksista, niin musta tämmöiset projektit on jotenkin tosi tunteikkaita ja ihania tehdä. Tuo on todella mielenkiintoista, kun se voi tulla mistä vaan se koru sitten. Niinpä. Kerro vielä lisää näistä jutusta. Tuolla on tommonen joku ihmeellinen takka. Se takka on mun sulatusasemani, eli siinä sulatan kaikki vanhat
korut ja kultapromut uusiksi harkoiksi. Niin, ja nämä tuotteet on myöskin sun suunnittelemia. Kyllä. Miten se suunnitteluprosessi oikein alkaa ja miten se siinä sitten jatkuu? No, jos me lähdetään asiakkaan kanssa suunnittelemaan, asiakkaan kanssa, joka haluaa jonkunlaisen niin kuin pinja. Niin monesti ensin kartoitetaan niitä toiveita joko sanallisesti tai kuvallisesti, kuten pinjalla oli tämmöinen mood board valmiina, niin niiden avulla mä sitten pääsen ikään kuin sen asiakkaan saappaisiin, alan boksata, minkälaista, minkä tyylistä korua hän haluaa. Sitten kun on tää tämmönen kartoitus tehty, niin sen jälkeen on sepän aika lähteä piirustuspöydän ääreen. Mutta onko se helppo toteuttaa toisten haaveet? No, se on semmonen asia, mitä ei koulun penkillä opeteta. Eli käytännössä sen oppii kokemuksen kautta. Eli paljonhan nykyään käytetään myös 3D-tekniikan apuja, mutta toistaiseksi itse luotan kynään ja paperiin. Kai sä kysyt ensin asiakkaalta, että pannaanko kultaa vai hopeeta? Kyllä. Eli tähän alkukartoitukseen aina liittyy se, että puhutaan siitä, mistä materiaaleista koru tehdään. Mietitään, mikä on tarkoituksenmukaisin materiaali. Jos on esimerkiksi pihkisormus, niin mietitään, että onko vaikka hopea tarpeeksi kestävä materiaali jokapäiväisessä käytössä olevaan sormukseen. Ai kultasepät, voi siis tilata hopekorujakin. Kyllä. Moni saattaa ajatella, että kultasepältä voi tilata vain kultakoruja, mutta näin se ei todellakaan mene. Mua jännittää se, että mitähän toi pinja on mahtanut valita. Niinpä. Mm-hmm. Mitä sä yleensä kaivelat sormuksiin? No, monesti kun on kyse kihla- tai vihkisormuksesta, niin kyllähän niihin melkein kuuluu jokin henkilökohtainen viesti, tärkeät päiväykset, ja mä kaiverran kaikki käsin. Eli tosiaan kaikki nämä mun vitriineissä olevat korut on mun itseni suunnittelemia, ja aika paljon mä saan inspiraatiota luonnosta. Tykkään kuitenkin suht yksinkertaisista muodoista, mutta aina inspiraatioista versoista ja oksista, lehdistä ja semmoisista luonnon orgaanisista muodoista. Tuolla kun sä kävelet Kokkolan rantaa pitkin, niin otat sä sieltä esimerkiksi jonkun oksan palasen tai lehden tai kiven ja sitten katselet, että tästä voisi tehdä jotain. Saattaa olla ihan näinkin, ja taanoin kun olin Islannin matkalla, niin sieltä mustalta hiekkarannalta poimin nyssykälliseen nämmöisiä ihania veden hiomia mustia kiviä. Mm. Ja niistä on tehnyt koruja hyllyyn. Oi. Oi. Se on mielenkiintoista jotenkin sellainen, että miten se niin kuin jotkut tuotteet saattaa tehdä sun ajatuksesi, että mäpä teen nyt tällaisen tai tällaisen. Niinpä, kyllä mulla monesti se inspiraatio lähtee myös siitä, että mä pitelen jotakin kiveä tai kahta kiveä ja sitten yhtäkkiä ne alkaa puhua mulle. No niin, Pinja, tässä sun koru nyt on valmiina. Mitäs tykkäät? Siis tää on todella hieno, tää on ihan saman näköinen mitä sun luonnostelukin oli. Minkälainen tää työprosessi? No, työprosessi sisälsi monia eri työvaiheita. Me aloitettiin sulattamalla kulta, kierrätyskulta, atomeiksi ja valettiin siitä harkko. Harkkoa lähdettiin valsaamalla työstämään muotoonsa. Siitä tehtiin tankoa, jota sitten takomalla aloin muotoilla sormuksen muotoon. Eli sormuksen kaikki nuo kurvit ja kaaret on käsin muotoiltu oikeaan muottiinsa. Kun sormus oltiin saatu taottua muotoonsa, sitä hiottiin, viilailtiin, pehmennettiin muotoja, jotta saatiin tuosta pinnasta tuommoinen miellyttävän pehmeä ja pyöreä. Eli monta erilaista? Monta erilaista vaihetta. Muotoilin noita varren terälehtiä, sahailin lehdet ja juotin lehtilehdeltä kiinni tähän meidän versoon.
tuolle kauniille ruusukvartsille tehtiin kiviistutus, kynsiistutus, jota kasailin tuollaisella pistehitsilaitteella, joka on yksi mun tärkeimmistä työvälineistäni. Näppärä, tämmönen vähän nykyaikaisempi väline tämmösten hyvin perinteisten kultasepän työkalujen rinnalla. Oliko koru helppo tehdä? Koru oli, se sisälsi monia työvaiheita, ei ollut mitenkään hurjan vaativa. Kyllä kokemuksen tuomalla ammattitaidolla se syntyi aika sutjakkaasti. Tiesitkö, Jakko, että kokkaus on kunnon vaatetehdas? Ihan totta. Se on muuta aika harvinaista nyt. Niin on. Mennäänpä tänne Paappisen sisään. Tonne, mennään. Joo. Mites Anniina tämä paapi on syntynyt? No, paapi on lähtenyt oikeastaan mun käsityharrastuksesta tai innostuksesta, että perustin ensin blogiin ja sitä kautta huomasin, että mun tekemiset kiinnostaa ja sitten oli sellainen olo, että haluaisin elättää itseni tekemällä käsitöitä ja siitä on lähdetty. Et nyt ollaan vähän erilaisissa jutuissa. Niin, minkälaisissa jutuissa me nyt ollaan? Tämä on aika laaja. Täällä on siis ompelimot ja kaikkia tuotteita on vaikka mitään. Niin kerro vähän, mistä tilanteessa ollaan? No meitä on nyt Paapilla 21 ja meillä on oma vaatetehas. Meillä on oma vaatteiden suunnittelu ja myö myös kankaita ja erilaisia kodin tuotteita. Hei, näistä samoista kuosista on syntynyt myöskin naisten vaatteita. Miten se on lähtenyt menemään ja toimiin? No ihan kivasti, että viime vuonna eniten myyty mallisto oli meillä nimenomaan naisten vaatteet ja näyttää kyllä siltä, että kiinnostusta siellä puolella on. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että olisi semmoinen, että äiti ja lapsi pukeutuu samalla tavalla. No ei, kyllä meillä tietysti jotain samistelumahdollisuuksiakin on, mutta enemmän se on se, että miten niin kun se iloisuus ja värikkyys ja lasten maailma viedäänkin naisten vaatteisiin sitten. Kuitenkin niin tunnistettavasti. Miten sitten olette sitten unohtanut isit ja isoveljet kokonaan? Ei olla unohdettu. Nyt tänä vuonna on alettu tekemään myös miesten vaatteita. Sille on oma brändi Finsket. Miten sitten teillä on myöskin ihan perinteisesti jo sieltä alusta lähtien ollut tämmöinen do it yourself -mallista myöskin, että kotiompelijoille? Joo, no se on ollut ihan se, mistä ollaan alun perin lähdetty. Että mä aloin tekemään kuoseja kankaalle ja sitten valmistaa niitä teollisesti. Ja kangas on tietysti niin kuin viennin kannaltakin ollut sellainen helppo, että se ei ole väärän kokoinen kenellekään. Voi lähettää pienen näytteen ja sen perusteella pystytään tekemään kauppaa ulkomaille. Hyvä idea. Tee se itse. Joo, siis no periaatteessa kun yritys on lähtenyt siitä niin kuin omasta tekemisen ilosta ja oivaltamisesta ja luomisesta, niin kyllä me niin kuin sitä halutaan myös muille tuoda. Ja meillä on kankaita myynnissä, mutta sen lisäksi meillä on kaavakirjoja, että pääsee ompelemaan myös vaikka niitä tuupihuiveja tai niin. Muita omia vaatteita. Miten teidän kuosta on syntynyt?
No voi olla aika monenlaisia eri niin kuin syntytarinoita niille, että se voi lähteä ihan vaan johonkin paperinurkkaan tehdystä töhrystä tai vaikka jostain kokemuksesta tai ihmisestä tai vaikka laulusta tai runosta. Et voi olla tosi monia tapoja, mistä niin kuin se inspiraatio lähtee. Aika paljon siellä on kyllä kaikki pieniä eläimiä myöskin ja kaikki eivät ole ihan luonnollisia. No ei, kyllä meillä on vähän semmoinen oma maailma myös, semmoinen mielikuvitusmaailma, paapimaailma, missä on hahmoja, joita ei oikeasti ole olemassa muuta kuin siellä paapimaailmassa. Aika söpöjä. Miten se tuotanto, tai miten ne päätyy tuotantoon asti? Mä tiedän, että varmaan paljon sunkin ikäisissä on nuoria, jotka tykkää piirtää, ne tykkää maalailla ja näin. Mitä sä kertoisit tällaiselle ihmiselle, joka tekisi jonkun kivan kuvan, että miten se muuttuisi kuosiksi siitä vaatteeksi? No se, miten meillä, niin jos nyt on siellä sinne jonnekin paperinurkkaan tullut joku hauska kuva, niin se pitää tietysti ensin siirtää koneelle. Ja mä otan ihan puhelimella kuvan ja lähden sitten siitä editoimaan Photoshopissa. Et sitten Photoshop Illustrator tämmöisillä ohjelmilla. Sitten sitä monistetaan. Joo, sitten sommitellaan se kuosi, mistä tehdään sellainen jatkuva raportti, mitä toistamalla sitten se koko kangas täyttyy. Ja sitten sitä pystyy vaihtamaan värejä ja muuta. Joo, pystyy vaihtamaan värejä ja kokeilee kaikenlaista hauskaa. Ja kuvat voi vaihdella vaan noin vaan. No joo, kyllä. Ja monesti on sitten, kun on se oma piirustus, niin huomaakin, että jossain on jotain, mitä haluaa muokkaa, niin sitähän pystyy helposti muokkaamaan sitten koneella. Ja jonain päivänä sitten tulee tuote. Niinpä, kyllä. Mikä on se rakkain? No kyllä mulla on joitain sellaisia lempparikuoseja, minkä syntytarinassa on jotenkin enemmän ajatusta mukana. Esimerkiksi Pohjolan portti on sellainen, mikä on Kalevalaan pohjautuva. Siellä on Pohjolan portteja, vartioi sudet ja karhut ja käärmeet. Se on edelleen tuotannossa. On. Joo. Kyllä. Miten ekologisuus näkyy teidän tuotannossa? No se on osa meidän vastuullisuusajatusta, mikä on aika kokonaisvaltainen, mutta esimerkiksi se näkyy materiaaleissa, jotka on mahdollisimman luontoystävällisiä luomuja. Luomupuuvillaan on suurin osa meidän tuotteista. Ja sitten ihan täällä Kokkolan tehtaalla niin käytetään uusiutuvaa energiaa. Meillä on aurinkopaneelit katolla ja lämmitykseen käytetään kalliolämmitystä ja loppuun ostettu energia on myös ekologista. Eli luonto on... Niin, sama. Eli luonto on teille tärkeä. Joo, luonto on kyllä, se on inspiraation lähde, mutta joku myös sellainen, mitä halutaan vaalia. Niin, se näkyy, mä huomasin tuolla, että se näkyy ihan postituksissa ja teidän pakkaustarvikkeessakin. No joo, kyllä me halutaan valita kaikki sellaiset materiaalit, missä olisi mahdollisimman vähän muovia ja materiaalit olisi niin kuin kierrätettäviä. Ja sitten näiden lastenvaatteiden ja naisten vaatteiden ja miesten vaatteiden lisäksi, niin kaiken näköistä muutakin tuotantoa on tässä rinnalla. Joo, me periaatteessa samoja kuosejahan pystyisi käyttämään tosi monilla eri tavoilla. Ja nyt me ollaan tehty myös tällaisia puutuotteita, tarjottimia. Ja sitten ollaan tehty yhteistyössä myös limpparia. Niin, limppari. Ootko sä maistanut muuten Paapin limppari? En ole limppari. Vielä kerran, pitää mennä. Vastaan. No niin, hyvä. Mä törmäsin heti, kun tulin Kokkolaan. Ensimmäinen asia oli Paapin limppari. Mahtavaa oli, kyllä. Te olette kuitenkin myöskin vähän niin kuin maailman kuuluja, koska silloin kun sä aloitit tätä asiaa noin 10 vuotta sitten, niin ensimmäisiä yhteydenottoja tuli ihan muutaman kuvan perusteella jo Australiastakin. Nykyään teillä on aika monta maata, mihin te viette tuotteita. Joo, meitä lähtee noin 30 maahan jälleenmyyntiin tuotteita. Että se on kyllä jännä, miten internetin kautta voi tavoittaa ihmisiä joka puolelta. Se on monta maata. Joo. Mä luulen, että meitä kiinnostaisi tietää se, että miten tämä koko prosessi etenee yksinkertaisesti. Sulla on idea, sä piirrät vähän kuviota ja siitä lähtee tuotantoon asti, ihan asiakkaan päälle asti se vaate. Niin kerro lyhyesti, miten se menee se koko ketju. No monesti meillä mietitään johonkin mallistoon joku maailma, mitä lähdetään tavoittelemaan. Ollaan vaikka metsässä ja sitten kuoseja siihen liittyen. Ja sitten meillä design-tiimissä valikoituu ne, että mistä kuoseista tehdään sitä mallistoa ja minkälaisella väripaletilla. Ja sitten kun se kokonaisuus on kasassa, niin me ennakkomyydään sitä meidän jälleenmyyjille vaatteet
ja sen perusteella päätetään, että mitä tuotetaan ja kuinka paljon. Ja sitten ne lähtee ne raporttitiedostot tehtaalle Liettuaan, että me halutaan tätä kangasta näin paljon ja tätä näin paljon. Ja värimallit lähtee mukaan. Meillä on pysyvä väripaletti, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on esimerkiksi vaaleanpunainen on joka vuonna saman värinen. Ja tällä tavalla me pystytään myös niin kuin kannustamaan asiakkaitakin siihen, että ei ole pakko ostaa sitä uusinta ja meidän tuotteet ei myöskään muutu vanhan näköisiksi sillä, että tulee uusi mallisto. Eli vanhene. Niin, se on kyllä sitä kestävää kehitystä, kyllä. Erinomaisesti. Joo, ja mun mielestä myös, niin kuin, että meidän tuotteet kun tehdään Suomessa ja tehdään niin kuin rakkaudella, niin ne ei muutu roskaksi siitä, että tulee heinäkuu. Niin, just tai että tulee tammikuu. Ja sitten se pakataan, se valmiiksi painettu kangas teidän autoon. Joo, Liettuassa. Siellä Liettuassa pakataan autoon ja sitten ajetaan tänne varastolle ja nostetaan hyllyyn ja sitten alkaa sitten tuotanto. Tuolla alhaalla. Kyllä. Joo. Ja sitten se leikataan täällä, ommellaan täällä. Joo, periaatteessa kaikki siitä eteenpäin tapahtuu täällä. Ja mitä vielä tapahtuu kerran, kun se jäänyt kasanuttuja? No sitten kun ne vaatteet on tuotettu, niin ne täytyy tietysti valokuvata, tuotekuvata verkkokauppaa varten ja sitten fiiliskuvatakin, että se asiakaskin ymmärtäisi, että mitä sillä mallistolla on haettu ja mikä se ajatus siinä on ollut ja että nekin ymmärtäisi, miksi se on niin ihana. Ja sitten tulee julkaisupäivä ja toimitetaan kaupoille ne vaatteet ja meillä julkaistaan verkkokaupassa ja sitten toivotaan tilauksia ja että asiakkaat tulee ostamaan. Asiakas menee myymälään, ihastuu siihen ja kokeilee sitä ja menee kotiin ja kyllä, on tyytyväinen. Kyllä. Ja sitten alkaa oikeastaan toinen tarina, koska sekin on, mikä on ollut hirveän mielenkiintoista kuulla, kun asiakkaat tulee kertoa, että jostain kuosista tai jostain vaatteesta on tullut se kauhean tärkeä. Ja varsinkin lapsilla on tosi voimakkaita tunteita niin vaatteita kohtaan. Silloinhan se vasta kun herää tavallaan elämää. Kyllä, silloin. Ja saa sen niin kuin feedbackin siitä, mitä on tehnyt niin asiakkailta, niin se on kyllä tosi, tosi kivaa. Ja tämän teidän filosofian mukaan se elämä kestää pitkään. Joo. Ja lastenvaatteissa se käyttöikä tietysti ei ole kauhean pitkä yhdellä lapsella, mutta sitten mekin kannustetaan, että löytämään sille vaatteille uusi lapsi. Niin. Uusi käyttäjä. Niin, kyllä. Että muodin ja vaatteiden trendit lähtee niin pienistä asioista kuin kuitu ja väripigmentti. Sitten kuidusta tehdään lankaa, langasta tehdään kangasta tehdään muotivaatteita ja ne kaikki jossain vaiheessa värjätään pigmenteillä. Kaikkihan pitää värillä, ei mikään tuu valmiiksi. No näin on, vaikka me ei olla kauhean värikkäitä. No ei. Mut hei, Suomessa Nivalassa toimii tämmönen väriä. Okei. Okay. Tässä lähemmäs 4000 neliön tehdashallin tuolla ihan toisessa päässä lastaussillalla on hyvin semmoinen, miten mä sanoisin, valkoinen tunnelma. Siellä on luonnonvalkoista, kauniin valkoista juttua. Tulee sisään tavaraa, joka on siis värjäämätöntä ja valkoista. Joo. Sieltä se matka alkaa. Mitä tapahtuu ennen kuin se sitten päätyy täältä pois? No sieltä se alkaa ja suuri osahan se tulee tosiaan raakavalkeana, niin kuin sanot. Ja ensin ne siellä asiakas laittaa sinne kankaiden mukana tai sitten laittaa se sähköpostilla tai soittaa, mitä niille tehdään. Sitten kun me saadaan se tilaus tänne, me jaetaan se sopiviksi eriksi, värjäys eriksi noihin koneisiin, mihin koneeseen se sitten halutaan laittaa. Ja siellä tehdään se satsi ja se valmistetaan siellä eräksi siellä varaston koneella. Sitten se tuodaan tuohon värjäämöön, mihin on tehty resepti. Työntekijät hakee sen sinne ja pistää koneeseen sisälle.
seuraa reseptiä tarkasti ja siitä se värjääminen lähtee. Osa toki pestään tai valkaistaan, ettei kaikkia värjätä, mutta suuri osa värjätään kylläkin. Joo. Sitten kun ne saa tuossa värjäämän kohdalla sen tietyn sävyn, mitä se asiakas haluaa, niin otetaan siitä pois ja ne lähtee eteenpäin tuota hallia tulemaan, vaan tänne päin tulee niin sanotusti viimeistelyn puolelle, missä tapahtuu se kankaan kuivaaminen, halkaistaan, jos se otetaan leveänä tavarana tai jos se kulkee letkutavarana, niin silloin se kuivataan tuolla tumplerikoneessa ja se menee kalanterin kautta sitten niin kuin villat pääasiassa tehdä. Ja sen tuon matkan, kun se kangas saa tuosta mentyä koneelta toiselle, niin sitten päätetäänkin jo tuonne ulko-ovelle, missä on lähtevän tavaran osasto ja sieltä se lähtee valmiina sitten asiakkaalle. Niin, se lähtee johonkin ompelimoon ja... Se lähtee sieltä sitten asiakkaalle ja jotkut, kato, käyttää se itse, valmistavat sitä vaatteita. Jotkut myös sitä taas sitten valmista värjättyä tavaraa eteenpäin, joka valmistaa tästä vaatteita tai mitä nyt tekeekin. No. Mihin kaikkeen tätä värjättyä materiaalia käytetään? No pääasiassa menee tietysti niin kuin vaatetusteollisuuteen. Mutta sitä menee myös autoteollisuuteen, rakennusteollisuuteen, kenkäteollisuuteen ja veneteollisuuteen. Että yllättävän moneen, mitä ei niin kuin äkkiä voisi kuvitella. Mitkä on ihmeellisimpiä ja jännittävimpiä asioita, mitä te olette täällä värjää? No, ehkä ihmeellisimpiä on raakapuuvilla kuitu aivan mössönä. Siis se on se, mikä tulee siihen puuvilla kasvin päähän? Joo, aivan höttönen pumpuli. Sitä on värjätty. Sitten on värjätty haketta, puuhaketta. Ja sitten on värjätty valmista pahavisellua, joka on sulatettu uudeksi selluksi taas. Ja se selluna värjätty. Se on yksi vielä, mitä on tehty. Minkälaisia värjäyksiä viimeistelykone teillä? No siellähän on näin sanottuna on vapaasti hengittäviä ja sitten paineastioita. Ja paineastio tarkoittaa silloin sitä, että sillä päästään sinne koneen sisälämpötilalla 130 tai 140 asteeseen. Niin se pitää olla paineastia ja tekokuidut, pölyesteri värjätään 130 asteessa. Mutta puuvillat sitten värjätään ja villat tuommoiset, ne värjätään noissa avokoneissa. Niiden värjäyslämpötila on 40-60, joku sitä välistä. Riippuu väriä, mitä käytetään. Niin. Ja sitten viimeistelykoneitahan meillä on tuolla on tuo pitkä raamilinja, jossa niin kuin leviä tavara kuivataan ja viimeistellään, että se ei kutistu. Ja sitten on se tumplerikuivuri, minkä näitte siellä. Siellä on letkutavara, kuivataan siinä, mitä ei halakasta. Ja se sitten kalanteroi. Letkutavara on semmoinen, kun joo, se on neulottu. Joo, joka jää putkeksi. Niin kuin teepaitojakin tehdään. Kyllä, joo, niin on. Että semmoisia kuivauskoneita siellä on. Se sanoi äsken, että niin, tästä värjäyksestä. Joo. No miten se väri oikein tulee? Tuleeko se jostain nesteestä, tuleeko se jostain värinappuloista vai mitä sinne laitetaan? Ei se aivan nappuloista tule, mutta se tulee värijauheesta. Että ne tulee nuo jauheet meille 20-30 kilon laatikoissa. Sieltä ne jauheena punnitaan ja sitten vaan eteen sekoitetaan ne liemeksi ja annostellaan sitten koneeseen. Niin. Joo. Miten teillä löydetään oikea värisen tuotteeseen? No meillähän on valmiita resettejä tuolla jo hirveästi vuosien takaa, kun asiakas lähettää meille jonkun mallin tai Pantone-kartasta jonkun värinumeron, mitä se haluaa. Ensin katellaan niistä valmiista reseteistä. Jos me löydetään sieltä jo sopiva, niin se on todella yksinkertainen lähteä siitä vaan väriä. Mutta sitten jos ei löydy kerta mitään ja mäkään osaa sitä päätellä, että millä tuo tehtäisiin, niin sitten me käytetään tuolla meidän laboratoriossa ja siellä hajetaan se sävy. Ja sitten kun sieltä löydetään se meidän mielestä hyvä sävy, sitä usein laitetaan asiakkaalle sitten palaa tilikku nähtäväksi. Se hyväksyy sen tai hylkää ja haluaa jotakin muutoksia. Niin. Sieltä se vaan löytyy pikkuhiljaa. Se on ihan mikrogrammoja, mitä sitä sitten... Se on pienistä määristä kiinni monesti. Joo. Että semmoisiakin värjäyksiä tuolla hallin puolella on tehty aivan tuommoisen 200 kilo eriin, että siellä ei ole sillä kokonaisvärimäärä yhteen laskettuna, ei ole täyttä grammaa. Oho, ja sillä joo. Yhdellä grammalla saadaan värittyä valtava määrä. Se on todella vaalia joku tuommoinen peessi. Ne on niin outoa. Niin, joo. Eikö se ole? Ja ne on niin aika vahvoja aineita, että onko se kauheita myrkkyjä siinä? No ei ne tänä päivänä varmaan enää mitään myrkkyjä ole, että se on niin tarkkaa tuo touhu nykyään, että kaikki pitää olla niin Ökötex 100-standardin hyväksyttömiä aineita, myös apuaineet ja värit. Että ei sillä olla myrkkyjä. Mutta joitakin happojahan me tietysti joudutaan käyttää siellä
niin kuin tekokuituja värjätessä pH pitää rakentaa oikeaksi, mutta se ei onnistu. Ja sehän rakennetaan hapolla, joku etikkahapolla tai muurahaishapolla. Ja nyt me selvitellään, että mikä se Ökotex oikein on, kun siitä on niin paljon puhuttu. Ja se näkyy, joskus se näkyy kangaspakasta roikkuu, se jätelön seinällä. Sertifikaatti, että Ökotex on hoidettu. Kerro meille, mikä on Ökotex? Mä luulen, että Sari tässä saattaa paremmin kertoa, mikä on tuo Ökotex. Se on kuitenkin semmoinen, että siinä on niin kaikki aineet, on katsottu, että ne ei ole mitään myrkyllisiä, turvallisia käyttöä. Mä oon kuullut paljon tästä sanasta Ökotex. Mitä se on? No, Ökotex on tämmöinen standardi, jolla määritellään, että onko tuote turvallisesti pärjätty, viimeistelty. Eli se takaa tämmöisen turvallisen tuotteen. Ökotexia on se voi jakaa neljään kategoriaan. Eli ykkös Ökotex-luokkaan kuuluu esimerkiksi vauvan vaatteet. Ja sitten taas siellä nelosessa niin on esimerkiksi kodin tekstiilit. Eli mitä lähempänä ihoa se on, niin sitä tarkempi tämä standardi on ja pitää olla niin, että mahdollisimman vähän on tämmöisiä ylimääräisiä aineita. Ja Ökotex standardin aineet tarkistetaan ihan vuosittain, että täyttääkö ne aina ne kriteerit ja ne uusiutuu tosiaan jatkuvasti. Miten teillä näkyy tämä ympäristöystävällisyys? No, joka vaiheessahan me koitetaan päästä niin kuin todella ekologisiin juttuihin. Säästetään vettä niin paljon kuin se on suinkin mahdollista. Aineiden käyttö on todella pieneksi, mitä pystyy tekemään. Ja kuitenkin niin kuin aineet ja kaikki on semmoisia, että niistä ei ole niin kuin ympäristölle eikä vesistölle haittaa. Sitä kautta se lähdetään niin kuin rakentamaan se tuote semmoisen, että jos niin kuin materiaalitkin kun meille tulee, sielläkin on jo hyvin paljon luomupuuvilla. Ne on jo sitä kautta siellä ekologisia. Mm-hmm. Ja sitten me koitetaan tämä jatkojalostustoimenpide täällä tehdä mahdollisimman ekologisesti. Ja EU valvoo kaikkia aineita ja materiaaleja? EU valvoo kaikkia, kyllä. Joo, niin on. Miten näillä nykyaikaisilla koneilla pystytään sitten tekemään tätä tuotantoa ympäristöystävällisemmäksi edelleen? No, nuo uudemmat koneet, mitä nyt on markkinoilla, niin nehän käyttää liemisuhetta. Konemyyjä mainostaa 1:4. Eli yksi niin kilo kuivaa kangasta, joo, niin 4 litraa vettä. Okay. Joo, semmoinen on niin se suhe. Ja no, vanhemmat koneet, niin ne menee 1:12. Että kilo kangasta 12 litraa vettä, niin onhan se huomattava vähennys, mikä siinä on. Jos ajattelee, että oikein isot farkut painaa sen kilon, joo, niin niiden värjäämiseen menisi 12 litraa, joo, vettä. 12 mutta litraa te vettä. Saatte sen puristettua mahdollisesti 4 litraa. Joo, mahdollisesti 4-6 ainakin. Joo. Joo. Ja sitä kauttahan se säästää huomattavasti niin kuin meidän energian käytössä, meidän aineiden käytössä, meidän värien käytössä, koska kaikki apuaineet lasketaan milliä per litra. Okei, se on niin, joo, pientä. Ja sitten värien määrä lasketaan taas sitten grammaa per kilo. Ja se lasketaan kuivakangaspaino. Mitä enemmän vettä, niin sitä enemmän se tarvitsee energiaa siihen lämmittämiseen. Joo, kyllä. Sikäli hyvä, että, joo, se tipahtaa. Ja jos ajatellaan, että me lämmitetään 2000 litraa 130 asteeseen. Sitten me ei tarvitsekaan lämmittää muuta kuin 1000 litraa 100, niin onhan se huomattava säästö, mitä energiassa säästää. Niin, tällä paikalla on värjätty ja viimeistelty vuodesta 1975 lähtien. Niin mitä sen jälkeen on tapahtunut? No, 1975 lähtien siitä täällä on värjätty tosiaan huomattavasti pienemmissä tiloissa silloin, mutta kuitenkin toimivasti ja kilomäärät on kuitenkin aika runsaa. Mm-hmm. Sen jälkeen on sitten 80-81 on tehty ensimmäinen laajennus ja väkiä on tietenkin otettu vähän lisää, mutta värjääminen on vaan jatkunut samanlaisena. Ja sitten 2001 on tehty vähän isompi laajennus taas ja porukkaa lisää. Että kyllä värjäystoiminta täällä on pyörinyt niin kuin koko ajan tähän päivään asti. Ja toivottavasti pyörii vielä pitkästi eteenpäin. Niin, kun koko ajan uusi innovaatioita tulee. Ja kyllä tulee, joo. Että se on näiden uusien kuiturakenteiden myötä nyt, mitä kahden viime vuoden aikana varsinkin on tullut monta. Niin toivottavasti nämä lyö niin kuin itsensä läpi oikein kunnolla. Niin, Suomessa on kehitelty nyt paljon uusia tämmöisiä niin kuin kestäviä
ympäristöystävällisiä kuituja puusta, kyllä, mutta sitten myöskin näitä kierrätyskuituja. Te olette olleet mukana myöskin näissä projekteissa. Joo, me olemme olleet niissä kierrätyskuitujen värjäämisessä mukana kanssa ja sitten näissä puukuidussa myös. Tai molemmissa. Onko ihan konkreettisia esimerkkejä kertoa, missä niitä olisi voitu nähdä? No, onhan niitä voitu nähdä linnanjuhlissa. Muun muassa on ollut yksi sellainen viheriä puku, mikä siellä oli, oli kyllä aika tyylikkään näköinen, no niin, täytyy myöntää. Ja, aivan. Ja sitten tämä puukuituhomma, mikä nyt on tuossa Jyväskylän seutuville lähtöisen liikkeelle, niitä me on värjätty kanssa. Nyt jos joku suomalainen nuori katsoo päällä, on ylpeä siitä, että mulla on kotimainen vaate päällä. Ja olisiko mahdollista, että se aika usein olisi nimenomaan Nivalas värjätty? No kyllähän se varmasti aika usein mahdollista on, jos se kerta kotimainen on, niin todella. Joo. Okay. Niin, jos jonain päivänä tässä ajateltaisiin, että Suomessa olisi melkein jokaisella Nivalassa värjätty vaate päällä, niin mitäs kansainvälisesti, löytyykö teidän tuotteita maailmalta? Kyllä niitä löytyy, että suorahan me ei tehdä kauppaa rajojen ulkopuolelle, mutta meidän asiakkaiden kautta menee, että se me tiedetään. Niitä menee moneen maahan. On Saksaa, on Puolaa, on Malesiaa, on Venäjää, Ruotsia. Nämä nyt ainakin mitä heti tuli mieleen. Että, ja varmasti paljon on semmoisiakin vielä, että mistä me ei välttämättä tiedetä, mihin ne menee. Ei ne asiakkaat kaikkia, mitä ne värjäyttää, ei ne kerro, mikä niiden loppumääränpää on. Mm. Onko teillä tullut paljon vastaan siinä värejä, mitä ei olisi niinkö tehty? Ei onneksi ole vielä tullut ja toivottavasti ei tulekka. Kyllä mä luulen, että kaikki värit pystyy tekemään kyllä. Ja niitä on miljoonia, niitä säviä. Niitä on hirvittävästi. Kun miettii, että 75 vuodesta asti tämä firma on pyörinyt, niin vielä tänä päivänäkin joku asiakas laittaa semmoisen sävyn, mitä ei ole koskaan ennen tehty. Niin täytyy niitä olla paljon.